Euroinfo-kanava vierailee tänään legendaarisessa Koskivaarissa, joka tunnetaan ympäri Pirkanmaata, mutta jokaisen menestyvän baarin takana on erittäin hyvä ja kokenut ja osaava henkilökunta, joten annetaan paikan emännälle Tiina Hyvärille puheenvuoro, ja hän saa aloittaa tämän ohjelman esittelemällä oman porukkansa. No niin, Tiina Hyväri, hei ja tervetuloa minunkin puolestani Koskivaariin. Ja me tässä esittelemme koko henkilökunnan, ketä meitä on teiltä vastaanottamassa täällä ja tervetulijasta toivottamassa. Aloitamme tuolta vaikka tästä seuraavasta herrahenkilöstä, Matti Pokkila, joka toivottaa kansan tervetulleeksi perjantai- ja lauantai-iltaisin ovella. Sitten on meidän Jamppa Järvinen, joka hoitaa tämän iloisen baaripalvelun, plus sitten tietenkin niin kuin kaikki muutkin täällä. Myös tuota keittiöpuolta. Sitten Veera Salonen, meidän tämä uusin tulokas tähän porukkaan, tänä kesänä liittynyt jengiin, keväänä. Sitten on Kaisa Eskonniemi, ollut useamman vuoden jo porukassa. Sitten on meidän Kamilla Tuovinen, iloinen viime kesänä tullut tähän jengiin. Ja sitten on Sami Lehtinen, joka on jo montako vuotta, Sami? 4 vuotta. 5 vuotta porukassa mukana. Eli tässä meidän porukka, joka toivottaa teidät tervetulleeksi aamusta yömyöhään. Tiina Hyväri, esitteli tuossa juuri henkilökuntasi ja varmaan aika usealle tuli yllätyksenä, kuinka monta henkeä täällä työskentelee. Kyllä, kyllä varmasti. Ja siinä varmaan on syynä se, että meillähän on niin hurjan pitkä tauki olla tämmöinen kyläpaari, niin pitää kun aamusta iltaan olla tavoitettavissa, niin senpä takia meillä tätä ihmisiäkin pitää täällä olla. Ja sitten toinen tärkeä juttu, minkä takia oli mukava esitellä henkilökunta, kun on asiakkaita, jotka käy aamukahvilla, on asiakkaita, jotka käy lounaalla, sitten on iltaihmisiä ja sitten näitä yöihmisiä. Niin sitten ei koskaan ei nähdä niin kuin kaikkia, varmaan asiakkaista osa, joka ei ole nähnyt koko porukkaa oikeastaan ollenkaan. Niin, osa tekee vain tiettyjä vuoroja. Joo, osa tekee tiettyjä vuoroja, osa tekee toisia. Miten paljon sanotaan niissä porukoista, ketä että sulla käy sanotaan, aamukahvilla ja on ihan tämmöisiä, jotka käy melkein sanotaan päivittäin? No varmaan päivittäin oikein oman kylän. Meillähän on täällä aamuisin kokoontuu semmoinen 9:ltä tämmöinen oma kylän porukka. Heitä saattaa olla aamuisin semmoinen, sanoisiko 5-10 ihmistä. No, Suomen parantaja ja maailman parantaja. Joo, kyllä. Aamulehdet luetaan ja keskustellaan päivän tapahtumista ja kuulumisista ja kylän asioista. Ja se on, kestää joku tuommoinen tunnin verran. 10 aikaa he sitten lähtevät takaisin päiväaskareisiin. Mutta oikein semmoinen miellyttävä hetki, päivän avaus. Ja sitten sen jälkeen alkaa lounaan valmistelu. Joo, ja sitten siinä aamulla käy tietysti näitä komennusmiehiä, kun meillä leivotaan joka aamu munkit ja sämpylät, niin niitä käy riippuen tietysti, minkä verran täällä ollaan töissä. Erittäin vaihteleva määrä. Ja sitten alkaa siinä samalla lounaan valmistus, joka alkaa 10.30 ja taas asiakaskunta vaihtuu. Ja tällä hetkellä sitten etenee päivä. Meillä on aika monta kattausta tässä päivän aikana, kattausta niin sanoakseni. Mutta tietynlainen rytmi kuitenkin. Niin, rytmi, joo, kyllä. Miten tuo viikonloppurytmi poikkeaa sitten tuosta normaalista viikkorytmistä maanantai perjantai? No aamukahviporukka on ihan 7 päivää viikossa. Niin, Joo, aamukahvilla käydään ja jutut siinä tunnin verran ne kestää. Ja sitten tietysti enemmän viikonloppuna niin aamupäivällä rupeaa lapsiperheitä käymään pizzaa hakemassa päiväruokana, semmoista pikkusuolapalaa ja kesäaikaan jäätelöä ja erilaisia. Sitten kyllä se poikkeaa aika lailla, että viikonloppuisin sitten on enemmän ihmisiä, jotka tietysti haluaa pizzaa nauttia meidän terassista näin kesällä. Ja sittenhän on tietysti se yöjuhlia porukka kello 22 eteenpäin. Seura on muuttanut paljon uusia asukkaita ja lapsiperheitä viime vuosien aikana, niin kerrot ihan lyhyesti tämän talon historian, kuinka tämä on mennyt eteenpäin ja kuinka tämä on kehittynyt tämmöisen muotoon, kun se tänä päivänä on. Joo, vuonna tämähän on alun perin ollut, onko tämä nyt 13 vai mitä, 12 on tuolla ainakin on niin kuin rakennettu, ja tämähän on ollut alun perin voimankauppa, eli osuuskauppa ja ja sen jälkeen 59 vuonna on sitten niin kuin tähän perustettu tämä baari. Ja sen jälkeen tämä on sitten ollut ihan osapaari. Yhtäjaksoisesti. Se mikä tässä on ollut muutosta on, että 59 vuonna tässä oli puolet vaan baaria ja toinen puoli oli
urheiluliikettä. Okay. Ja se baari oli juurikin tällä puolella, missä istutaan nyt. Eli tässä oli niin kuin seinä välissä ja kaksi ovea, toinen toiselle puolelle ja toinen toiselle puolelle. Ja sitten varmaan siinä joskus, olisikohan 60, vähän ennen keskioluen vapautusta, paria vuotta ennen, niin tämä tehtiin kokonaan sitten niin kuin tämän kokoiseksi isommaksi baariksi. Onko tämä sitten pysynyt sanotaan niin kuin interiöriltään lähes siitä saakka samanlaisena, samankaltaisena? Joo, kyllä. Siis nämä ulkoiset, tällä on ollut kyllä koko aika, että tässä nämä on muutettu vähän vaan. Ja vessoja on tietenkin tehty vähän lisää, entrattu ja toinen vessa ja sitten tämän tyyppistä entrausta, mutta malli on ollut ihan sama siitä lähtien. Tämän tyyppisen lajityyppisen tämmöinen baari, niin niitä muutoksia ei oikein uskalla tehdäkään kauheasti. Että siinä on oma riskissä, kun tämä on niin sanottu siuran sosiaalinen olohuone, missä ihmiset on tottunut olemaan ja samaan kuin kotiinsa tulisi sitten, niin, niin jos ne yhtäkkiä huomaakin, että täällä on kaikki erilaista, niin se on aika monen shokki. Joo, ja se on aika herkkä laji sillä, että ajatellaan, että mekin ollaan siis ihan oikeasti kyläbaari. Ja me halutaan palvella ruokailijoita. Halutaan niin kuin monenlaista asiakasryhmää palvella, eli kaikki on tervetulleita, niin silloin täytyy olla aika neutraali se, tavallaan se sisustus. Että sitten äkkiä mennään, heitetään taas sinne pubipuolelle, jos ruvetaan kauheasti entraamaan. Kyllä. Niin. Kuinka baari- ja juomakulttuuri on muuttunut viime vuosien aikana täällä Siurossa ja näin ylipäätään Pirkanmaalla? No joo. Kyllä se tämänkin vuoden aikana, mitä mä oon ollut tässä näin, 2010, niin silläkin aikaa jo jonkin verran, mutta niin kuin kaiken kaikkiaan onhan mä ravintola-alalla ollut yli 40 vuotta. Niin muutoksia on tullut, mutta varmaan yksi semmoinen, mikä nyt on semmoinen huomattava juttu, että tuo ihmisten se semmoinen niin kuin juhliminen lähtö aina myöhästy, niin kuin siitä on puhuttu, että ihmiset paljon enemmän juhlii niin kuin sen alkuillan kotona ja sitten lähtevät liikenteeseen. Tietysti jokainen kaipaa pitkoja. Niin, niin joo. Eli että se on nyt niin kuin oleellisesti tullut. Mutta sitten taas vastaavasti, niin, kun puhutaan nuorten tuommoista, niin mikä mun mielestä on positiivista, niin kuin nuoret ihmiset varsinkin, niin ne osaa ottaa kyllä sen pari olutta ja vaikka yhden siiderinkin, pizzaa palan. Ja siis semmoista niin kuin, kyllä se niin kuin siisteytynytkin tavallaan, tai siisteytynyt, tai tullut niin kuin semmoiseksi toisenlaiseksi. Enää ei ole yksi ainut tarkoitus se semmoinen humaltuminen. Niin, pelkästään. Pelkästään, niin. Että siinä on jotain muitakin. Kyllä semmoinen on huomannut. Minkälaiseen ruokakeittiöön sä uskot? Osaatko sä kuvata, mitä on Koskibaarin keittiö? No, Koskibaarin keittiö on selkeätä, yksinkertaista, tuoretta. Ja hyvin kansanomaista. Eli semmoinen kuin mun mielestä hyvää kotiruokaa. Hyvää kotiruokaa vähän, että pizzahan nykyään kuuluu kotiruokaa. Totta kai, se on suomalaisen. Mutta kuitenkin hyvin paljon sen tyyppinen keittiö, kun ihminen tulee ja lukee ruokalistan tuosta noin, niin hän oivaltaa heti, mitä se on. Joo, no, kyllä. Niin. Kyllä, ja se on silloin mun mielestä aika lähellä tämmöistä suomalaista. Joo. Nyt ollaan sitten, kesäkausi on alkanut, ensimmäiset helteiset terassipäivätkin on jo saatu vietettyä ja uusi terassi on tullut tuohon sitten, tai lisäterassi sanotaan näin. Joo, meillähän on tehtiin siihen, kun viime kesänä meillä oli näitä bändejä, niin ajateltiin, että nyt kun sitten, jos tänä kesänä päästäisiin oikein tähän sään salliessa tänne ulkobändeille, niin tehtiin niin kuin esiintymislava, katettu tämmöinen esiintymislava, jossa sitten bändi on helppo esiintyä ja ei pienet tihkut haittaa. Ja sitten tavallaan se on myös sadesuoja, jos sattuu näin Suomen kesässä joskus satelee, niin sinne sitä pääsee. Voi käyttää sitten ihan sitä voi myös asiakaspaikkoina käyttää, kyllä, kyllä. Ja onhan meillä nyt ensi kesänä suunnitella sitten erilaista happeningia, että on jopa asiakkailta tullut ehdotuksia, että voitaisiin pitää vaikka lavantai-iltapäivätanssia tuossa terassilla nyt, kun on selvä esiintyjä, koroke ja kaikkea semmoista. Katsotaan nyt, mitä kesä tuo tullessa. Siinä hyvä, oikein paljon kiitoksia sulle haastattelusta ja oikein toivotaan aurinkoista kesää, että terassilta porukat riittää ja ylipäätään, että Koskibaarilla menee jatkossakin hyvin. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Kiitos.